kyllä. Nyt. Nyt on homo. Kenttä. Homokenttä paska. Tai että minua niin vituuttaa tämä kenttä. Täällä on laavaa. Miksi täällä on laavaa? Tää on tällään paska katedraali. Täällä on helvetin katedraali. Täällä on kuitenkin tollasii moderneja tekstuureja. Seinistä tollasii metallijuttuja. Vaikka tää on niinku helvetissä. Mä tajun tätä. Mikä logiikka tässä niinku on. Vittua. Vittua. Demonit on irti! Kai. Kyllä, se taitaa olla. Pikkuisia demoneita. Mitä tykkään teistä? Joo, mä oon leikki. No niin. Nokia. Connection. Connecting people. Voi vitun kissa! Vittu mä pelästyin, kun se hyppäsi tonne mun selkänojalle. Joo. Oli taas niin... off-topickia, että nyt raiskataan vähän kakkademoneita. Oi, onks mulla näin paljon raketteja? No sit lähtee. No niin. Tein muuten edään säästämään patrulleita. Täytyy alkaa pääsee vähän nopeemmin näitä kenttiä läpi. Tein mene ihan vittumaiseks tää homma. Ihan blörinäks. Mikäs vitun huone täällä? Joo. Mä tällä se... Oi, kakka täällä ottaa demon. Mitä vittua kissa? Ei helvetti, täällä kuolee saatana. Nyt. Mitä ikinä tuleekaan vastaan, niin räjäytän sen. Moi. Jaha. Porumurumurum. Mitä vittua? Vai toi oli niinku pakollinen huone? Mä en tiedä, mä vaan menin sinne. Niinku randomin. Ei! Ei! Oh. Ai toi oli sekretti. Ai jaa. Sieltä sai kuitenkin keltaisen avaimen. Eli keltaisella avaimella ei toisin sanoen tehnyt mitään. Joo. Okei, nyt ollaan eeppisyyden äärellä. Au. Taas berserkki! Mitä? Mun pitää tehdä Super Marion se satana tähti musiikki. Joo. Menee vähän vituiksi. Menee nyt vähän vituiksi. Joo, no. Ottakaa nyt siinä. Noni, oliko vaikeeta? Kuten Lost Zonit ottavat niitä vähän nyt. Noin. Oliko vaikeeta? Joo. Liikkaten oli. Ei liikaa. Joo. En mene. Eikö vittu menepäs. Aha, se oli turha. Se oli turha. Mä en jaksais tappaa tuota baronia, mutta me piti kyllä jättää tällaista kusipäätä tänne juoksentelemaan vapaasti. Koska se saattaa vähän raiskata minut. Jos sille päälle sattuu. Hehe. Hehe. Sille päälle. Oh. Taas joku sekretti. Ei minun kiinnosta sekretit, kun mä haluan perseeseen täältä. Ei. Ei siihen sitten, vaan tänne. Noni. Noni, nyt näyttää oikein. Boo. Ei sentään. Alkaa oikeesti vituttaa nää Lost Soulit. Tää on niinku, tää on nyt tapahtumassa just se mitä mä pelkäsin. Tää Doom 1... Hetkinen. Tää, mistä toi tuli? Jossain aukes ovi. Niin. Doom. Niin. Doom 1 on vähän... Tää peli alkaa käymään lievästi sanottuna vähän tylsäksi. Mutta... Oi!
Eipä siinä nyt sitten mitään, että tota. Oho, kato avoin. Sitten kun pääsee seuraaviin peleihin, niin... Ei mitään. Sitten alkaa taas vähän tulemaan enemmän toimintaa. Hittolainen. Täällähän on kauheasti sekrettejä löytyy. Sekrettejä löytyy aika paljon täältä, kyllä. Kyllä niitä taitaa nyt. Hei, kato, patrulloidaan. Siellä, hei teleportti! Aha, se oli turha paska. Mä en edes tiedä, missä se keltainen ovi on. Mä en todennäköisesti lähde etsimään sitä. Koska mulla ei oo mitään vitu hava vittu tointoa. Ei kakka! Mä nyt tällaiseen huoneeseen haluun. Siellä ois ollu exitti. Joo! Alan haistaa taas BFG:nä. Joo, haistakaa tätä. Joo, kuolkaa. Noni. Haistakaa. Ei, no nyt se sit tulee sieltä, joo. Miten vittua? Miten paljon näitä tulee? Vittu jos mulla ei ois ollu BFG:tä, mä oisin kuollut. Oikeesti, mä oisin kuollut. No joo. No mitä helvet? Aha. No, en oiskaan sit kuollut. Joo. Älkää ahdistelko mua! Ismo, kuuleeks sä mua? Älä ahdistele mua! Joo. Nyt aika lähteä vittuun täältä. Unholy Cathedral. Paska paikka. On oletettavissa myös, että seuraava paikka on sitäkin paskempi. Mount Erebus, joo haistakaa vittu. Moi.